Eikö se olekin muuten hienot pöksyt? Ja mitkäköhän tämmöiset oikeasti muuten niin kuin on? Miksi nämä onkin näin nätit? Johtuisiko se siitä, että ne on tämmötteet? Nää on tämmöiset itse asiassa miesten, onks nää nyt sit joku supermiesaluspöksyt vai mitkä nää on? Mutta kyllä ne itse asiassa menee ihan itsellekin, ettei se taas siihen kato pätkääkään, että onko ne sitten miesten vai naisten. Joo. Sitten tämän päivän ostosparatiisi jatkuu jatkumistaan. Joku on käynyt tuollaisessa kaupassa kuin Reinokauppa. Minä en ole koskaan käynyt Reinokaupassa. Minä en tiedä, missä Reinokauppa on. Se on tietysti www.reinokauppa.fi, mutta mä voisin kuvitella, että se on Tampereella. En ole käynyt Tampereella vähän aikaan. Itse asiassa sen sitten sen viimeisen museokiertueen jälkeen, mutta joku muu on käynyt. Ja sitten se on tuonut sieltä paketin minulle. Toiko se sieltä kaupasta minulle reinot? Ei kai sentään, vaikka mulla miesten aluspöksyt onkin, mutta ne on sentään, ne on Nansosta. Kun Nansossa myydään tuommoista vaatettavaraa kiloittain, niin tää on tämmöstä, ei edes kakkoslaatua, vaan semmoista, mikä on oikeasti niin kuin tämmöistä matonkuden juttuun, niin lähestulkoon. Tai sitten siitä voi muokata jotain tee se itse menetelmillä, niin sen takia mulla on miesten aluskalsarit, kun mä oon käynyt Nansossa. Nansa sopii tämmöselle vähän tämmöselle. Se joustaa ja myötäilee mukavasti. Ei vaan joo, mitähän sieltä mahtaisi tulla? Oi oi. Mitkäs ne nämä sitten on? Nää on kumia. Nää on itse asiassa ihan kumiset saappaat. Mitä tässä lukee? Täällä on tämmönen lappu. Tehty Suomessa. Made in Finland. Liikutamme suomalaisia mukavasti, turvallisesti ja ympäristöä säästäen. Suomen kumitehdas. No okei. Eli joo, mulla on siis ton kokoiset jalat kuin 3-8 näköjään sitten. Tässä on niin kuin ohjeita. Saappaat kannattaa pestä haaleilla saippua vedellä, ei liuottimilla. Kuivaa huoneen lämmössä ja säilytä auringon valolta suojattuna. Saappaiden ikää pidentää kuminhoitoaine. Oi oi, onks kumillekin oikein hoitoainetta? Jaa, se ei varmaan koske kaikenlaisia kumisia tuotteita kuitenkaan. Ehkä se koskee sitten saappaita. Mutta sitten muistan tiedäkään. No, alan parhaiden ja arvostetuimpien kumisaappaiden lisäksi tuotteitamme ovat myös klassikkokengät Reinot ja Ainot ja Reinot. Lisätietoja tuotteistamme jälleen myyjässä asiakaspalvelusta www.kumitehdas.fi. Tarkoittaa siis Suomen kumitehdas, tarkoittaa kylläkin Nokiaa, mun käsittääkseni ihan oikeesti. Sitten se on tuommoinen merkki. Hei, onko toi niinku... Se on tuommoinen leijonamerkki tuolla. Nää ainakin on niinku semmoiset ihan oikeasti suomalaiset. Sitten täällä on vielä tämmöinen merkki, tämmöinen käsin tehty Suomessa. Ja ihan oikeasti lippu. Nämä on isänmaalliset kengät, nämä. Vaikka ne onkin punaiset. Mutta... Itse asiassa ne haisee kumilta. Kumikengät. Pistetäänpä kumikengät jalkaan. Mahtuuko minulle kumikengät? Onko nilkat niin paksut, ettei kumikengät mahdu jalkaan? Ei, kyllä ne sinne menevät. Niin itse asiassa taitaa mahtua jopa villasukka. Itse asiassa mä en laita villasukkaa, mä teen sinne itse tommosen angorapohjallisen, niin se menee sinne paljon paremmin. Emme me tarvitse villasukkaa.
Näillä voi käpytellä sitten tuonne karpalosuolle. Ja nämähän sopii nyt tähän teräsmieshousujen, vai mikäs supermieshousut nämä nyt olikaan, niin sävytykseen paremmin kuin nenäpäähän, kun täällä oli tämä punainen sepaluskin, tai tämä oli myös punainen sepalus, niin sinnehän se sopii sitten oikein oivallisesti. Mielenkiintoinen kuvakulma muuten käytännössä. Oi kun nätit. Näyttää niin kuin olisi tosi pitkät jalat, kun tälleen kuvaa täältä ylhäältä päin. Onko se totuus? Totuus löytyy kaurapuurosta, mutta taitaa olla niin, että ei tää pidennä jalkoja vaikka kuinka toivois, mutta näissä on muuten heijastimekki. Ja mustat pohjat. Ei oo muuten. Täällähän on kuvioita. Hittolainen, täällähän on kuvioita pohjassa. Sielläkin on lippu. Sekin on Suomen lippu pohjassa. Ajatelkaas nyt. Suomen kumitehdas. Ja näppylöitä. Punaisia näppylöitäkin. Vitsi sentään. Ja kiristysnyörit ja kaikki. Ja mitä tuollakin lukee vielä. Itse asiassa täällä lukee tällä tavalla, että Suomen kumitehdas, käsin tehty Suomessa, tarkastanut Kaarina M. Ja tässä on se vielä sen numerokin tämän saappaan, mikä se on. 127.07381. Joo, että sikäli. Mutta katsotaan muuten, että onko Kaarina M. tarkastanut myös tämän toisen saappaan vai... Joo, on sentään. Ettei se ole tarkistanut vaan osittain. Onko näissä sama numero? Jännittävää. 381 07381. Mitä? Joo, kyllä se on sama numero. Kyllä, kyllä. Epäilemättä. Loistavaa. Mulla on joskus ollut valkoiset semmoset teurastajan saappaan näköiset jutut. Kun tuolla elintarvikepuolella käytetään sellaisia valkoisia, että näyttäisi tosi hygieeniseltä niiden valkoisten vaatteiden kanssa, niin kaupassa oli joskus myynnissä valkoisia kumisaappaita. Punaisia en ole vielä koskaan nähnyt, mutta nämä näkyy hirvimettälläkin hyvin, jos joku vaan näkisi jalat siellä. Mutta jos pistetään koko punainen puku, niin sitten näkyy varmasti. Ei kukaan näe mun hirvenä vielä ohi menne. Tulisiko siitä sitten mitään kauheita vahinkoa vai ei, mutta kumminkin. En tiedä muuten käytännön elämässä, että onkohan sitä tässä ainokainen tyyppi, joka pystyy tekemään kumisaappaista likipitään 10 minuutin jorinat, vai onko tämä niin kuin tosi tosi yleistä. Mä pikkasen epäilen sitä, mutta eihän siinä mitään. Käykää tekin katsomassa www.reinokauppa.fi. Tai menkää paikan päälle, koska tämä ilmeisestikin kaikesta päätellen epäilemättä sijaitsee Tampereella, jossakin päin siellä kaupunkissa. Näin on, mutta sitten me jatketaan harjoituksia tässä kohtaa ja todettiin, että nyt me päästään mutkaista suota näkymättömiin. Eli ei muuta kuin näihin kuviin tässä kohtaa.